Niin, kun kerroin siitä selkävaivasta, niin tämä kävely niin tuntuisi olevan semmonen, mikä helpottaa aika pirusti sitä selkäsärkyä. Ja mä käyn semmosia keskimäärin 5 kilsan kävelylenkkiä. Ja sen joka päivä, niin joka toinen päivä. Se on niinku tullut tavaksi nyt tässä, tai tuli tavaksi tässä pitkällä saikulla, kun oli. Talvella kävelen hiihen, jos kehtaan. Kesällä fillarilla kävelyä. Paljon on tuolla maastossa luonnossa lenkillä tai retkillä. Siellä sitten tulee kilsoja. Taisi viime kesänäkin paras olla 22 kilsaa päiväreissuja. Se oli ihan mukava. Mä kuvailen siellä harrasta valokuvausta. Ja näin poispäin. Onhan tää niinku yhdenlaista elämää. Mä tiiä, siinä 50 jälkeen alkaa tulla kaikennäköisiä terveyshuolia. Vähän joka paikkaan kolottaa silloin tällöin. Näin, mutta ei siinä. Iisalmen asemalla ollaan. Tää alkaa olla jo meikäläisen loppupätkää tässä. Että tästä on 750 metriä meikäläisen timoin. Ja noin, että mä tiiä, nää on vähän semmosia juttuja nää. Mitä mäkin höpisen, että mulla näkyykin veturin vaihtokuski oottavan vuoron, kai sit on kohta jostain juna tulossa. Mä nyt ostin tämmösen pikku kameran, millä mä kuvailen nyt tätäkin videota. Lähinnä just niitä luontoretkiä varten. Jossain vaiheessa kun lähtee tonne pitemmälle reissulle, niin voi kuvailla sitten reisun vaiheita. Ja mähän tykkään tehdä siellä niinku ruokaakin aika paljon. Ja nyt ois sitten ensi kesänä todennäköisesti vuorossa ensimmäinen reissu semmonen, että ollaan yötäkin siellä hankinnassa. Ois tossa teltta ja saisi jonkun mukavan paikan, missä sitten ois telttaili, se ois se yö siellä. Tuolla ois mukavia paikkoja, esimerkiksi Kallaveen saaristo, Etelä-Kallaveelle. Ja mut se vaatii sitten veneen takkanot, että sinnekin menee. Näissä on tässä Pohjois-Savossa paljon reittiä, missä mä oon liikkunut. Ne alkaa olla jo vähän liian tuttuja. Mukava päästä jonnekin uudelle reitille. Juu se! Kun näitä kipuja ja muita särkyjä on ollut tässä, niin hammastapurehan sitä on aina menty eteenpäin. Se johtuu siitä, että meikäläisen isä oli karjalainen ja äiti oli pohjalainen ja minä olen tullut johonkin siihen väliin. Ja luonne on aika sitkeä. Ei ihan heti ei itketä, jos jotakin tapahtuu. Et se on se viimeinen hätä ja niin se kävi toki Kalarangan kanssa, että se mun oikee käpälä niin kerkesi jo vähän halavautua siinä ja siitä hävisi voimat ja kaikki. Tällä hetkellä ei vielä nouse ihan 5 kiloa. Käsipainoa, että se on vähän surkessa jamassa, mutta kai se joka päivä eteenpäin menee. Nyt siinä tapellaan sit siitä, että jäikö siihen pysyvä hermovaurio vai ei. Jos se jäi se pysyvä vaurio, niin siitä ei sitten niinku tule entisenlaista. Jaha, tuota se näyttäis jonkunnäköinen junaa tulevan. Se tuo tyyppi tuolla varmaan hyppää tuohon veturiin. Kosottelee sillä sitten eteenpäin. Katellahan nyt mikäs taitaa olla säiliöjuna.